Mielen hyvinvoinnin kehittäminen on ensiarvoisen tärkeää tämän päivän yhteiskunnassa. Ja kuten Christian Wahlbeck, Suomen Mielenterveys ry:n kehitysjohtaja, on loistavasti kiteyttänyt, kestävä kilpailukykyinen tietoyhteiskunta ei ole mahdollinen ilman kestävää mielenterveyttä. Ja tätä tarvetta varten olen kirjoittanut kirjan Hyvä fiilis, mielen hyvinvoinnin kehittäminen. Ja käyn läpi mielen hyvinvoinnin kehittämisen psykologisen teorian, eli miksi tämä on tärkeää ja millä tavalla voidaan ymmärtää ihmisen psyykkinen toiminta humanistiselta, holistiselta näkökulmalta. Tämä ensimmäinen osa ja vähän kakkososakin on sitten tarkoitus nimenomaan niille ihmisille, jotka haluavat perusteita mielen hyvinvoinnin kehittämiselle. Esimerkiksi organisaatioissa niin halutaan ymmärtää, miksi tämä on tärkeää ja millä tavalla tämä on tieteellisesti perusteltavissa. Eli lähden siitä holistisesta perusnäkemyksestä, että ihminen on fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen kokonaisuus. Tämä on ikään kuin minimivaatimus. Me ei ymmärretä ihmistä eikä omaa itseämme, jos vaan katsomme tätä fyysistä, fysiologista, materiaalista kehoa. Ja kirjan kaksi ensimmäistä osaa muodostaa sitten tämän teoreettisen ihmiskäsitysperustan näille kolmannen luvun harjoituksille. Ja tarkoitus olisi, että nämä olisivat koko kansan ikään kuin psykotreenejä. Niitä voi tehdä kotona, työpaikalla. Useimmat eivät kestä enempää kuin 30 sekuntia tai pari minuuttia. Ja näitä harjoituksia tarvitaan, sillä ihmispsyykettä, ihmismieltä voi itse asiassa kehittää vähän samalla tavalla kuin kehittää muita taitoja, vaikkapa kuntoaan tai taiteellisia kykyjään tai muuta sellaista. Eli ihmismieli ei ole staattinen joku yksi iso klöntti täällä päässä, vaan se on liikkuva, dynaaminen, kehityskelpoinen ja juuri tällaista monipuolista näkemystä ihmismielestä tarvitaan tänä päivänä. Eli psykologiset harjoitukset, ikään kuin psykojumppa, ei ole vaan jostain tyhjästä revitty, vaan se perustuu sitten tarkkaan analyysiin siitä, miten ihmismieli toimii ja millä tavalla ajatukset ja tunteet ja mielikuvat ja muisti toimii ja niin edelleen. Ja sen perusteella on sitten kehitetty valtavasti psykologisia harjoituksia, mitkä olisivat ne perusharjoitukset, joita jokaisen tulisi tehdä, jotta oma mielen hyvinvointi pysyy hyvänä. Eli vähän samalla tavalla kuin ravintotieteilijä miettii, mitkä ovat ne vitamiinit ja rasvat ja proteiinit, joita ihminen tarvitsee, niin samalla tavalla sitten psykologi miettii, mitkä olisivat ne perustekijät, joita ihminen oman mielen hyvinvointinsa tueksi tulisi ylläpitää ja myöskin mitä yhteiskunnallisesti tulisi tukea. Ja tässä nämä harjoitukset sitten ovat. Ensimmäinen on tietysti tällainen oman itsensä hyväksyminen, itsemyötätunto, niin kuin nykyään sanotaan. Ja sitten mielen rauhoittaminen, johon olen kehittänyt tällaisia 30 sekunnin mielen rauhoittamisharjoituksia, joita voi tehdä käytännössä missä tahansa, vaikka kävellessä tai työpöydän äärellä, kun istuu. Sitten on joustavan ajattelun harjoituksia, tunnetietoisuutta, vanhakunnon positiivisuuden harjoitteleminen ja sitten ehkä sen jännä asia, mitä ei aina tule miettineeksi, mutta tietoisuuden kohdistaminen. Eli me koko ajan kohdistamme tietoisuutemme, psyykkeemme johonkin ja jos sitä tekee hyvin, hyvin sekavasti, niin siitä on seurauksena sekavia ajatuksia ja kokemuksia. Joten tällaista keskittymiskykyä voi myöskin harjoitella. Ja sitten lopuksi viimeiset harjoitukset liittyy ihmisen sisäisiin voimavaroihin, eli luovuuteen. Ja koko tästä paketista muodostuu sitten psykojumppa, mielen hyvinvoinnin kehittäminen.
Joten toivotan kaikille oikein hyviä psykotreenejä. Muistakaa tilata YouTube-kanavani ja tykätä. Ja jos tämä Hyvä fiilis -kirja kiinnostaa, niin se on saatavilla nettikirjakaupoista ja tavallista kirjakaupoista.